Paljon tästä tulee laukauksia? Onko tuolla ylhäällä muuta 24, noita leittejä sillä, mitä voisi käydä heittää? Aloitusasento. Se on ihan hyvä. Ja ilmoita kun valmis. Jos siinä on kuitenkin, niin haluat se repeä irti. Äkkiä vaan vaihtaa, sillä takana ei ole enää ollut. Ei siellä ole ehjiä itse. Niin tuolla. Mä katson katsoa. Ei siellä ole, kun pakko oli laittaa nuo, mitä siellä on. Täällä on niin huonoja ampujia sinne rikkoon. Niin ahto. Joo, se on kuitenkin. Ampuvat vielä sillä lailla, että se luoti hajoaa siinä metallit. Ampuvat sillä lailla siihen reunaan, että ne läpit ohi siitä, mutta heillä on. Ampuja valmis. Ampuja valmis. Huomio! Asu kaikki. Asu kaikki. Lopettanut lipas irti, liittyvät taakse. Joo, tyhjä laukaus. Varmista kantoa. Aika 4.7.32. Kiväärilipas kiinni, telotaan varmista. Ja aloitusasento. Ja kerro, kun olet valmis. Juu. Oli varmistettu, eikö vaan? Joo, varmistettu ja piippu koskee siihen. Juu. Piippu tai käden sijaan sinne rima. Joo. Seis. Ilmoitus valmis. Ja valmis. Huomio! Ei vittu, mitä helvettiä. Oho, hajos sekin. Jos olet lopettanut,
hirvi liikkuva. No voi helvetti. Tää meni taas. Kiväärin lipas. On varmistettu. Nyt on siirrytty liikkua taakse. No voi vittu! Tää tyhi lakas taululle. Ja kantaa. Mikä hajos? No hajos toi saatana. Voi saatana! Joku on mennä. 4283. Mitä sulla oli? Mikä se aika oli? 3. No kyllä se sit, ei se ottanut sitten. Se varmaan pitää paikkaa. No, aloitusasento on. Ja ilmoita, kun oot valmis. Ja se oli jotenkin... Piippu koskee tuohon. Tuo? Joo. Tai siis siihen rimaan. Voit sä laittaa sen toisenkin päähän, jos haluat. Mitä? Se riittää. Se on hyvä. Ilmoita, kun oot valmis. No. Ah, hanska pois. Ei oteta. Ampuja valmis. Huomio! Sirtti liikkuu taakse tyhjilankastaululle. Vapaa, vapaa, ai! Tuolle puolelle ja sitten joo. Tuon. Ei kysyttävän. Joo, no, lataa varmista. Menikö sinne? Joo. Laskitko sä rampille? En. Siis, menikö sulla patruna piippu? Mä jo meni. Joo. Joo, no kyllä se sitten on. Joo. No. Aloitusasento on ilmoitettu valmi. Tuonnehan mä varmaan sitten menen. Siitä sitten ja tuosta tommosta. Joo, eiköhän sitä olla valaamista. Huomio! Vittu! Satana, perkele! Ja ohi!